Uuden musiikin iltavuoro. Venla Kokkonen. Walesiläinen Manic Street Preachers, joka vastikään Suomessa keikkaili, he ovat taas julkaisemassaan uransa 12 albuminsa Futurology. Ja yhtye tosiaan siis vieraili keskiviikkona Suomessa, kävi täällä keikkailemassa ja silloin Yle X:n Timppa tapasi yhtyeen rumpalin Sean Moorin. Ja tuo äsken kuultu The Horrors ja heidän tapansa sekoitella tuommoista vaanivaa elektroa rock-musiikkiin on viime aikoina kiehtonut Manicseja aika vahvasti. Mutta mitkä muut asiat ovat tulevaa levyä inspiroineet ja millaisia teemoja tulevalla albumilla vilisee? I mean, a lot of it is basically life experiences. A lot of it is to do with things that influence us, whether it's music, sort of film. It could be news. It could be politics. It's sort of basically everything that touches upon us. We absorb culture and. Sort of that's what we reflect in our art, like any sort of great artist would do. Whatever influences him, from his surroundings, then we express it through our art. So in terms of musically, it could be it's things that we listen to sort of in the early 80s. It's things sort of influence us now. Even to something like maybe the Horrors and the way that they're using. Sort of sequencers and electronics, in a rock context, and we've never sort of shied away from it. But it's just something new and something refreshing for us. Viime viikolla, kyllä juuri näin. Viime viikolla Yle X:n Timppa tapasi Manic Street Preachers -yhtyeen rumpalin Sean Moorin, kun yhtye keikkaili Suomessa. Ja Sean kertoi Yle X:lle silloin, että levyllä, heidän tulevalla levyllä, joka piakkoin julkaistaan, niin siellä kuuluu elämänkokemukset ja kaikki asiat, jotka yhtyeen jäsenistö on koskettanut. Tietysti kaikki perinteiset elokuvat, politiikka, itse musiikki tietenkin ja kaiken kattava kulttuuri. Et mikä ympärillä kiinnostaa, niin se siis reflektoituu omaan taiteeseen, eli yhtyeen tulevalle levylle Futurologylle. Eli aika perinteisin menetelmein kaikkia teemoja ja inspiraation lähteitä tuolle tulevalle levylle on hankittu. Ja ton levyn ensimmäinen single, sitä on ehditty jo meilläkin Uuden musiikin ohjelmissa soittaa, se on nimeltään Walk Me to the Bridge. Ja Manic Street Preachersin rumpali Sean pääsee nyt kertomaan meille, että mistä tää yhtyeen tuore sinkkubiisi oikein kertoo. It's about the Öresund Bridge, the one between Denmark and Sweden. Well, that was basically, we were touring Europe and Nick was on there thinking about giving up. Things were hard and he was tired, and we were crossing over into Sweden on the bridge, and he just read that basically bridges are good things that lead you from one place to another in terms of exploration. And for him it was more of a salvation. He almost had like an out-of-body existentialist sort of vision of sort of leaving his own body and then sort of looking back on his what he's done in his life, and sort of it wasn't he thought he hadn't quite done enough and that he couldn't leave the band then. So for him it was more of a sort of a way of transported himself from one place to another. Vaikka on paljon spekuloitu, että kertooko toi biisi jollain tasolla yhtyeen edesmenneestä jäsenestä Richard James Edwardsissa, joka katosi 90-luvun puolivälissä ja todettiin sitten vasta reilusti myöhemmin kuolleeksi, todennäköisesti menehtynyt siis oli, niin ei kerro mitenkään Richardista kuulemma tää biisi, vaan tuossa Walk Me to the Bridgeissä tuo itse silta on Ruotsin ja Tanskan välinen Öresundin silta, ja yhtye aikanaan kulki tuolla sillalla Ruotsia kohti eräällä Euroopan kiertueella, ja tohon aikaa yhtyeen basisti Nicky Wire oli hyvinkin pahassa jamassa henkisesti ja mietti silloin yhtyeestä eroamista ja sitä kaikkea jättämistä taakseen. Se Fatal Friend tuossa kappaleessa nähtävästi on yhtye. Mutta sitten jotenkin tuo sillan ylittäminen oli jollain tavalla tämmöinen ruumiista irtaannuttava kokemus, siirtymä paikasta toiseen. Jotenkin hän näki kaiken isommassa mittakaavassa ja on tuossa perspektiiviä kaikkea. Ja nyt Nicky Wire siis on edelleen osa Manic Street Preachersia, joka piakkoin julkaisee Futurology-nimisen albuminsa, ja sitä tuo Walk Me to the Bridge-kappale kovasti enteilee. Yle X:n Timppa Launonen tapasi yhtyeen rumpalin Sean Moorin, joka äsken meille kertoi tarinoita muun muassa tuon äsken kuullun biisin takaa.
Uuden musiikin iltavuoro. Venla Kokkonen.